Rahkasammal kasvualustana. Kasvuturve on tällä hetkellä maailman käytetyin kasvualusta. Suomessa kasvuturvetta tuotetaan noin 2 miljoonaa kuutiometriä vuodessa. Kasvuturvetta käytetään puutarhakasvien viljelyssä ja kasvihuoneviljelyssä niin ammattilaisten kuin vapaa-ajan puutarhureiden toimesta sekä metsätaimitarhoilla. Kasvuturvetta saadaan turvetuotannossa energiaturpeen sivutuotteena. Turvetuotanto aiheuttaa haittaa suon lajistolle, vesistöille ja ilmastolle. Ilmastosyistä turpeen tuotantoa pyritään vähentämään, jolloin kasvuturpeelle tarvitaan korvaavia materiaaleja. Rahkasammal soveltuu samoihin käyttötarkoituksiin kuin kasvuturve. Mutta sen kerääminen voi aiheuttaa samanlaisia luontovaikutuksia kuin turpeen nosto. Siksi Kasvua sammalesta Pohjois-Karjala-hanke pyrkii kehittämään rahkasammaalen ekologisesti kestävää kasvatusta. Sammaalen kasvattaminen entisillä turvetuotantoalueilla suojaa luonnonsoita sammaalen keräämisen aiheuttamilta tuhoilta. Lisäksi se tarjoaa jälkikäyttömahdollisuuksia hylätyille turvekentille. Viljelemällä tuotettua rahkasammalta ei ole vielä markkinoilla. Valmiiden tuotteiden lisäksi rahkasammalta voi itse kerätä. Tähän tarvitaan aina maanomistajan lupa. Luonnonsoilta kerättäessä olisi hyvä jättää keräisalueelle vähintään puolet sammalikosta koskemattomaksi, jolloin minimoidaan keräyksestä aiheutuvat haitat. Esimerkiksi kesän kuumaan aikaan suuri paljaaksi kerätty alue voi altistaa ympäröivät sammalet kuivuudelle. Rahkasammalia on helposti saatavilla. Niitä esiintyy soilla ja turvemailla, kosteilla metsäalueilla ja ojien pientareilla. Rahkasammalmateriaalin etuna on suuri vedenpidätyskyky, eli se varastoi hyvin vettä kasvien käyttöön. Lisäksi se on ilmavaa, mikä auttaa estämään juurten mätänemistä. Kasvualustan tekeminen. Rahkasammal on luontaisesti hapanta. Se soveltuu sellaisenaan kasvualustaksi muun muassa orkideoille ja lihansyöjäkasveille. Monet kasvit viihtyvät kuitenkin vain lievästi happamissa oloissa. Kalkin lisääminen nostaa rahkasammaalen pH:ta. Lisäksi rahkasammaleeseen, kuten muihinkin kasvualustoihin, tulee lisätä kasvien tarvitsemia ravinteita. Näistä tärkeimpiä ovat typpi, fosfori ja kalium. Hyvän kasvualustan tekemiseen tarvitaan siis vain rahkasammalta, kalkkia ja ravinteita. Aluksi lisätään litra sammalta sekoitusalustalle. Tällä videolla käytämme tuoretta kosteaa rahkasammalta. Kasvualustan tekemisessä voi käyttää myös kuivattua rahkasammalta, jolloin vettä tulee lisätä enemmän. Litra täysin kuivaa sammalta vaatii noin litran vettä. Rahkasammaalen pH on aloitettaessa matala. Seuraavaksi gramma kalkkirakeita sekoitetaan 100 millilitraan hanavettä, jotta se saadaan levitettyä mahdollisimman tasaisesti sammalten sekaan. Samoilla mittasuhteilla 2 viikkoa aikaisemmin tehdyn kasvualustan pH on nyt sopiva useimmille kasveille. Kasvualustan pH nousee vähitellen ja tasaantuu noin viikossa. Kasvualusta on sitten käyttövalmis. Kasvien istuttamisen yhteydessä täytyy vain muistaa lisätä ravinteita. Olemme käyttäneet kalkittua rahkasammalta kasvualustana muun muassa basilikoille, jotka ovat kasvaneet siinä hyvin. Rahkasammaalen erityiskäyttö. Rahkasammal soveltuu siis hyvin kasvualustaksi happamissa oloissa viihtyville kasveille. Kasvualustan lisäksi rahkasammalelle on muita käyttötapoja.
Viherkasviharrastajat ovat esimerkiksi löytäneet rahkasammalesta hyvän materiaalin kasvien juurruttamiseen. Rahkasammalta voi käyttää tukikepin materiaalina, jolloin ilmajuuriset kasvit voivat kasvaa sitä pitkin. Se soveltuu myös japanilaisen sammalpallon kokedaman materiaaliksi.